Väinö. Pauli. Ehkä setä sanoo Väiski. Ole. Muuten ei. Don Väinö. Kankea kaveri. Epäoikeudenmukaisuutta. Nihkeet. Nihkeet. Nihkeily. Nihkeily. Plektroja ainakin kerääntyy aika paljon. Mä kerään Väinön plektroja ja CD-levyä. Käyttäydyn hyvin oudosti. Kyllä vähän sumenee, että en ole mukava. Ain't No Mountain Higher on kyllä hyvä. The Clashin Death or Glory. Nylon Beat, sairaan fucking kipeän raastavaa. Spicereit tulee dikkailtua jonkin verran, mutta sehän nyt on ihan läjässä se bändi. Summer is crazy. Se voi ehkä olla semmonen. Ei pysty. Taksin vahvistus. Mä olin syönyt lohikeittoa Salaamon tyttöystävältä, vaikka me sovittiin, että me mennään yhdessä syömään. Mutta sitten me mentiin yhdessä syömään, joten mä söin 2 kertaa. Se oli ihan hyvä tilanne. Nyrkkeilyä. Pulkkamäki.